Tervetuloa katsomaan Patrician ja Derian joulukalenteria. Hello! Tänään me kuvataan meidän joulukalenterin luukkuun video, jossa me pränkätään Markusta. Markus on tällä hetkellä koulussa, se pääsee noin 3 tunnin kuluttua ja me sillä välin Derian kanssa tehdään Markuksen huoneesta lumimaailma. Kyllä, tässä tulee ihan supersiistiä. Joo, saa nähdä mikä on Markuksen reaktio. Me laitetaan GoPro kuvaamaan Markuksen huoneeseen, kun se pääsee koulusta. Mä soitan sille, jos se voisi tulla kotiin. Toivottavasti se tulee kotiin. Mut joo, tosissaan me käydään ostamaan nyt kaikki tarvikkeet, mitä me tarvitaan tuohon lumimaailmaan. Yritetään tehdä mahdollisimman valkoinen ja sanotaanko kuohkee? Kyllä. Kuokkeen Markuksen huoneesta ja katsotaan mikä on Markuksen reaktio. Ja näitä tuotteita, mitä me nyt käytetään, niin nämä ei ole menossa roskikseen, vaan mä laitan muun muassa osan pumpulia oman kuusen alle ja sit mun siskot tarvitsee sitä kanssa, niin nämä lähtee kyllä kierrätykseen, ettei mene suoraan roskikseen. Tai riippuu, jos Markus ei suostuu luopuun niistä. Niin, mitä jos Markus haluaa jäädä lumimaailmaan asumaan? Joo, ihan ensimmäisenä joudutaan siivoamaan tää Markuksen pelipöytä. Hän on täällä ilmeisesti juonut eilen illalla vähän maitoa. Tää on näköjään roskis. Sitten täällä on jätetty 10% etukuponki ja vähän karkkia. Ja mä luulen, että tästä haasteesta olisi tullut paljon helpompi, jos me oltaisiin toteutettu pölymaailma Markuksen huoneeseen. Markuksella on täällä sen huoneessa tällä hetkellä tämmöiset harmaat verhot. Niin vaihdetaan ne teeman mukaisesti valkoiseen. Kengätkin on otettu hienosti tänne lattialle ja yksi sukka. Otetaanpas nääkin pois, niin saadaan meille toi ihana luminen matto tänne lattialle. Markuksella on täällä hyllyissä erilaisia Pringles-purkkeja, se keräilee niitä ja sit lisäksi noita energiajuomia. Kommentoi he alas, että jos sä keräilet jotain ja mitä sä keräilet. Sillä oli myös täällä pari tämmöistä Coca-Cola-pulloa ja silloin kun se osti nää, niin se sanoi, että hän säästää ne kokonaisena, nää sit jotain pientä mallia, mitä ei vissiin saa joka puolelta, mutta silloin näköjään tullut jano, koska siinä on tyhjät pullot tänään jäljellä. Ja noi duffit on tosta haasteesta, kun me oltiin 24H-hotellin huoneessa. Mut joo, täytyy laittaa näiden päälle jotain lunta nytte. Mä oon tuonut muutama päivä sitten Markuksen huoneeseen tämmösen mini-joulukuusen. Mä luulen, että tästä tulee tosi kiva, kun me laitetaan tohon alle ja päälle lunta, niin tulee kivan joulunen ja luminen. Vikat kamat vielä kaappiin ja sitten tästä aloittaa huoneen sisustaminen lumella. Ai niin, että matto pitää kanssa poistaa. Tässä näkyy meidän ostokset. Käytiin hakemaan Markukselle 4 tämmöistä säkellistä vanupusseja. Ja sitten tuossa on tollanen matto sen huoneeseen. Tuo on muistaakseni 2 metriä pitkä. Ja sitten me käytiin vielä hakemaan valkoiset verhot sinne. Lähdetään laittamaan paikkoja kuntoon. Seuraavaksi vaihdetaan nämä lakanat valkoiseksi. Sillä on yksi valkoinen tyyny täällä näköjään, mutta vaihdetaan kaikki luonnollisesti teemaan sopivaksi. Eli siis minä vaihdan lakanat. Periaake itsellensä ruokaa. Lähdetään vaihtamaan verhoja, mutta eka vähän treeniä. Kyllä on raskasta. Itse asiassa on 75 pitkät, mutta mä olin eka menossa kassalle 1,50 cm verhoilla. Sitten mä aloin miettiä siellä kassalla, että hetkonen, että kun mä seison tuossa ikkunassa ja mä oon 1,60 cm, niin eihän se edes yllä puoleen väliin. No joo, hyvä, että otit noin pidemmät. Kyllä mä veikkaan, että mä saan 25 noista. Senttiä pidemmät. Joo, Derjahan täällä syö edelleen. Sähän oot ihan jäätävä apu tässä meidän prankkivideossa. Kohta se apu alkaa, kun on maha täynnä. Onks meillä noin valkoiset tyynyt tähän? Joo, laitetaan. Siinä ei ole tyynyliinaa, mutta menkää nyt. Noin. Tuolla. Ja sitten jos loppuu lumet kesken, niin puhkaistaa tätä tyynyä. Siis kattokaa kuinka paljon tätä pumpulia tulee näistä, kun tätä alkaa tälleen niin kuin availemaan. Ja mä en oo siis avannut näitä edes kunnolla. Sitä on ihan sikana. Kyllä me saadaan kaikki nämä tasot täytettyä tällä. No niin, nyt on pöytä siivottu ja päästään alkaa laittaa tänne tekolunta. Katsotaan. Seuraavaksi me laitetaan Markuksen lattialle tämmönen lumimatto. Kyllä. Mulla alkaa hei nenää vähän kutittaa, kun täällä on niin paljon nyt tätä kaikkea pölyä näistä vanuista ja noista
Okei. Ai! Alkaa valmistumaan. Laitetaan noin reunat tolle, että se pysyy vähän tossa täälläkin. Laitetaan nämä kengät tähän päälle, niin se näyttää, että ne on niinku lumen päällä. Tadaa! Mä kestän näitä meidän ideoita. Mä pyysin Deria äsken käydä kaupassa, että jos sä vois käydä hakemaan niitä. Mikä sen nimi on se pumpuli? Semmonen vanukumpuli. Joo, koska nämä on semmosia, että nämä niinku tavallaan niinku levii melkein heti käsiin, niin ei saa semmoista pitkää verkkoa, niin kattokaa mitä Deria sieltä kaupasta toi. No tää ei nyt ihan toiminut. No ei toiminut. Koristellaan toi Markuksen joulukalenterikin. Tää oli itse asiassa Derialta saatu. Tää on toi meidän tokasta luukusta, kun syötiin pelkkiä joulukalentereita, niin siitä videolta. Derja sanoi, että se laittaa lumipalloja Markukseen kukki ihan oikeesti. Kyllähän ne vähän näyttää lumipalloilta. Hei, tehdäänkö tosta lumiukko? Mitä sä saat sitä tehtyä? Laitetaan porkkana siihen nenäksi. Otetaan tämä Markuksen oma yöpöytä pois ja tuodaan tilalle meidän eteisestä tämmönen kristallipöytä, koska se näyttää ihan jäältä, niin tää sopii tähän teemaan nyt tosi hyvin. Tuotiin tänne huoneeseen myös meidän lyhty ja sitten tuotiin vähän jouluvaloja. Mä laitoin Markukselle just viestin, että pääsetkö 3:00. Se vastaa varmaan, kun se pääsee koulusta. Eli jos se pääsisi aikaisemmin, niin me saadaan tieto siitä. Ja sen jälkeen mä soitan sille, kun se pääsee, niin jos se voisi tulla auttaa mua kotiin. Vaikka jossain kuvausjutussa, niin... Viimeistellään vielä tää Markuksen huone tämmöisellä lumiukolla. Markukselta aito reaktio, joten me laitetaan GoPro kuvaamaan, peitetään kanssa se tuolla lumella, niin varmaan ikkunalaudalle, niin katsotaan sen ilme, kun se avaa sen huoneen oven, kun tulee kotiin. Mitä sä veikkaat, että se sanoo? Siis se on vähän siinä ja siinä. Joko se arvaa, että tässä on jotain epäilyttävää, tai sitten se tulee oikeasti järkyttämään tosi kovasti. Mä luulen, että kun se on nähnyt kaikkia näitä meidän haasteita ja videoita, niin mä luulen, että se ei ylläty enää mistään, mutta ei voi tietää. Jep. Sieltä tuli Markukselta vastaus joo, eli hän pääsee vartin päästä koulusta, niin odotellaan. Mä ajattelin, että jos sä voit ottaa muista yhden kampanjakuvan Derian kanssa, kun me ei saada sitä kahdestaan otettu. Herran isä! Ei! Ei! Markus oli vaan, niin pitiks mua ottaa kuvasta, mutta ei, se oli hämäys. Entäs se iCloud-juttu? Joo, siis äsken kun niin me yritettiin pitää Markusta täältä huoneesta pois, niin mä kyselin siltä jostain iCloudista neuvoa. Hei, miten me ollaan onnistuttu tekemään sun huoneesta lumimaailmaa? No siis tää on vähän tällainen juttu, että... Ei. Tää on vähän tällainen juttu, että... Kato, sulla on tommonen jäinen kristallipöytäkin täällä. No teeks mikä on jees? No? Siivositte mun huoneen. Hei, kyllä. Ja mä kuvasin kyllä sitä, että tää sun huone oli niin pölykasa. Se oli pölymaailma. Joo, tästä olisi voinut tehdä pölymaailman mieluummin. Mut kato Markus, mitä on sun mielipide näistä hienoista koristeista täällä? Joo, kaikki on ihan jees. Mikä kautta kaikki siis? On ihan jees. Tää on nyt mun sisustus. Joo. Joo, me mietittiin, että haluatko sä siis nukkua tässä? En. Oi. Miten nyt täällä tällaisia? Oliko sä tulossa kotiin siis pelaamaan? Täällä on vähän tämmösiä somisteita. Tähän löytyy somisteita tähän sun pelihuoneeseen.
No niin, nyt kaikki katsojat arvostelkaa 1-10, kuinka hyvin me onnistuttiin tässä prankissa. Täydellisesti. Mut on tää ihan jees, tää on tää kivalta. Sulla on valkoiset verhotkin. Oh? Ja sulla on tuotu tommonen tähtikin tänne. Tähtikin muuttui joulukuusi. Ja, me ei haatettu, että se on joulukuusi, mutta kai se joulukuusista sekin menee. Mitä olit varma? Että täällä on joku pränkki. Kui? No miten ei voi tietää, miten, mistä pääsee iCloudiin? Jätkä on pistänyt vähän jouluuden. Kato, siivoja tuli! Sä oot ihan chillisti täällä. Kaikista iloisin mä oon siitä, että toi on siivottu toi tos noin. Kaikista iloisin, jota huone on ihan paskainen. Se oli pölymaailma ennen lumimaailmaa. Hyvinhän toi Markus täällä huoneessa viihtyy. Laittoi oikein koneen päälle ja alkaa kuulemma pelaamaan. Ei, se meni mun näppikseltä. Pysyt lämpimänä näinä kylminä aikoina. No niin. Otetaan pelit, kun nää latais kone. Pölytkin on lähtenyt, oho. Hei, siinä oli meidän joulukalenterin luukku tältä päivältä. Huomenna taas uusi luukku Derian kanavalla kello 14. Nähdään siellä. Moi moi!